Ja sitten on yksi toinenkin juttu. Kun mä sanoin teille eilen illasta, ennen kuin mä lähdin nukkumaan, niin että se Onni oli käynyt täällä, niin se oli käynyt, mutta se on yksi juttu, että se käy joka päivä, ihan joka päivä käy ovella, vaikka sillä ei olisi mitään asiaa, niin se käy joka päivä ovella. Ihan joka päivä. Muutamat päivät on sillä, että se ei ole käynyt ovella koputtelemassa, mutta joka päivä se käy. Ihan joka päivä. Ihan joka päivä se käy. No niin, moistavaa! Tässä on Suomen Maksta taas.